Huomenta, huomenta. Päivän sädettä ja Lymppa täällä. Tänään olisi tarkoitus kuvailla vähän demoja. Ja sitten mun olisi kans tarkoitus tänään kuvailla yhtä semmoista prankkivideoa, mikä me tehdään Niklaksen kanssa. Tai Niklas on siinä kanssa vähän mukana auttamassa mua. Niin tänään mennään kuvailemaan osa sitä. Se on siis vähän moniosainen, niin siinä kestää hiukan aikaa. Mut se on sen arvoinen. Se on vähän erilainen prankkivideo. Juu, ja sitten mä hommasin uuden kameran, tämmösen GoPro-tyylisen, tai itse asiassa joku kiinalainen kopio. Joku kiinalainen kopio GoProsta. Nyt olisi aika sitten kävellä demoille päin. Välillä nämä demot on vähän tylsiä, kun tuntuu, että osaa ohjelmoida noin, niin sitten ei jaksaisi tehdä niitä millään. Et nytkin multa puuttuu sieltä vähän useampaakin tehtävää, mutta olen kavereitten kanssa tehty noita, niin kaverit sit paikkaa hiukan. Mä aina niitä tehtäviä, ensi kerralla mä sitten teen vaikka kaikki. Periaatteessa tarvittiin kaksi luokkaa. Meillä on varsinainen linkitetty lista ja sitten on tää tämmönen node tai solmu tai alkio tai mikä haluaakaan sitten. Ja siellä ei ole nyt mitään muuta kuin se varsinainen data, mikä sinne tulee, ja sitten viittaus tämmöiseen seuraavaan samanlaiseen solmuun. Ja tietenkin konstruktori, jolla tommonen saadaan tehtyä. Oltiin äsken tuolla demoissa Iikan kanssa. Joo, morjes. Iikka on meidän hallituksessa. Iikka on kanssa ensimmäisen vuoden opiskelu, kun hän päätti ottaa iso sotia ja hän meni suoraan. Mä hallituksessa oon toimikuntalainen. Niin, mä lehteä täällä pidän. Joo, päätoimittaja. Somettajia siis kummatkin vähän ollaan. Ollaan menossa nyt Assarille syömään sen jälkeen, jos Henkku en päässyt siitä vapauttavasti läpi. Harmittaa hiukan, kun jäi pisteessä kiinni. Latauksia tää läppäri tuolta.